Näkkiä. Jaha. Kiitoksia. Tämä on ihan hieno. Puuvainkin on muuttunut. Mulla on pakko nyt puuvain. Noin hieno puuvain. Terve. Jaha. Tervetuloa. Kiitos. Tää. Se meni onnessa ohi äsken. Mulla oli kädet täällä. Tämähän on lämmin. Tästä vähän lämmin. No juu. Ja juu. Kun mentiin sinne Pelsolle, niin oli kanssa eka päivä oli tosi kuuma. Niin, sillähän meillä on ollut, että alkupuoli on ollut. Ja sitten silloinkin tuli se rättää. Mä en ollut. Ei kun tää sulla ei mitään Marikku. Ja mä kävin Hirsirannassa ja sitten paikallisesti saunassa jälkeen. Niin. Se oli petrolia. Eikö oo? Tää on joka joo. Petrolia. Tänään rillin sytytys. Näyttää kyllä niin oppiselta, että en mene. Joo, se käy. Joo, säkin on joskus jotain ostanut sitä. Joo, vielä on aina niinku, justiin nyt koulu on. Älkää osallistu. Meillä on joku Vähän lähempää. Se on hyvä aamen ääni aina kuuluu. Mä oon Timo Saini ja tämän hetken puheenjohtaja. Tämän retken puheenjohtaja ja ollut nyt tässä 24 vuoden alusta, eli vähän toista vuotta. Ja oikeastaan tämä idea tähän juhlaan lähti siitä, kun Google vaati, eli kun me saatiin datapankki sitten yhdistyksen asiakirjalle, niin se vaatii, että yhdistyksen perustuskirja pitää olla, lähettää Googlelle. Ja sitten siinä saatiin APK:lta sitten tietoja, että ketä on ollut perustamassa yhdistystä. Ja siinä on 15 jäsentä ollut silloin 95 perustamasta jäsentä. Ja mulla on se nimilista ja Kalliomaan Olli on yksi niistä henkilöistä, joka on nyt tällä hetkellä mukana tässä näin. Se on ollut 1.3.95. Joo. Ja Älä dokumentti näistä nimistä. niistä on dokumentit, joo. No, tää on niinku silleen hyvä, että mä niinku ite on näistä niinku kovasti retkeilijä. Se on niinku jotenkin mulle sydämen asia, että on niinku silleen hieno homma, että tämmönen yhdistys on perustettu ja se on nimenomaan ulkoiluja ja ulkoliikuntaa varten ja sellaista yleensäkin ulkoiluna liikkumista ja retkeilyä varten perustettu yhdistys. Ja mä ehdottomasti haluan kannattaa sitä ideaa niin jatkossakin. Ja se on niin mun mielestä niin tosi mainiota. Meillä on tällä hetkellä jäseniä noin 600. Et jos ajatellaan, että perustamiskokouksesta on ollut 15, nyt on 600. Ja suurin osa on kyllä ehkä sellaisia, mitkä käy saunassa, mutta että aika paljon ulkoilijoita meitä kuitenkin on mukana tässä hommassa. Se on siinä mielessä hyvä, että me pystytään ylläpitämään tätä toimintaa, kun meillä on saunamaksu ja siellä käy aika hyvin porukkaa jatkuvasti. Sieltä taitaa tulla yksi perustajajäsenistä Koosia. Nuoria miehiä. Nuoria miehiä tulee mukaan. Siinä mielessä, että Alpo Laisihan oli mun liikunnanopettaja yläasteella 80-luvulla ja sitten se on vissiin Aapon äiti oli tää Eeva, niin oli mun matikan maikkana sitten tavallaan yhteyttä siihen nyt nykyiseenkin toimintaan sitä kautta. Että jotain oppia on tullut sieltä sitten, että päässyt samanlaisiin asioihin mukaan sitten. Onkohan mun muuta puhetta? Oikeastaan jos
Aapo haluaa kertoa vähän niitä 30 vuoden takaisista jutuista jotain. Joo, mä kans kun alettiin miettiä, että mistä me saadaan se perustamisasiakirja, niin se ei ollutkaan ihan niin simppeli. Mutta onneksi täältä löytyi sitten se, että se tulipalo on ollut, se on ollut joskus 90-luvun alkua tai jotain. Joo. Mutta tuossahan kävi niin, että mä oon kutsunut itseään, että mä olin niinku alkuaikoina sihteerinä, mutta kyllähän niinku alpalaisi perusti tän, niin lapuissa lukee, että on semmoinen Heikki Viander sihteerinä. Ja kukaan ei koskaan ole nähnyt sitä. Että kyllä mä käytännössä olin sitten sihteeri. Se on niinku hassu, että mä olin sihteeri, mutta sitten papereissa on Heikki Viander Hämeenlinnasta sihteerinä. Mutta yhdessä hallituksen kokouksessa oli. Mutta kyllähän meillä aika vireetä oli ja se oli ihan asianmukaisesti hoidettu ja sitten niin Suomenladusta tuli heti lappalainen niminen herra ja se oli mulle tuttu Suomi-meloista, kun mä oon melontaa harrastin Suomi-meloista. Mutta niin alkuvaiheessa oli tietenkin semmosia hankaluuksia, kun meitä oli 12 perustajajäsentä ja sitten eri alalta, niin kyllä me Sahajärvellä käytiin pyöräilyyn tutustumassa ja siellä oli 6 hallituksen jäsentä ja perustajien jäsentä ja joka harrastuksessa oli aina puolet perustajien jäseniä, mutta on se mukava nähdä, että se on sitten levinnyt, että väkeä on tullut. Että alkoi aina hankalaa, mutta kyllä me tässä, mulla on täällä vähän näitä juttuja, ne on lehtilööppejä ja sitten mä just sanoin, että mä Mäntsälän retki koulutti, niin mä kävin semmoisen melontaohjaajakurssin, mutta kun mä olin Sipoon kanoottiklubin jäsen, niin sitten mä 1-2 olinkin siellä. Että tässä oli niinku aika aktiiviset harrastajat perustamassa tätä Mäntsälän retkeä ja sitten kun me harrastettiin ihan omilla kukin missäkin, niin mutta hienoa, että joo, mutta ei se mitään, tämä oli ihan hyvä ja tässä on nyt jos ajatellaan, että näitä 600 jäsentä, meitä nyt semmoinen 60 on paikalla täällä. Tai ainakin ilmoittautuneet ja missä vaiheessa tulee, meitä ei siitä, että tällä hetkellä on vielä ihan niin paljon, mutta että on hyvä, että tämä on kuitenkin niin kuin menestynyt tämä yhdistys ja me ollaan saatu, tämä on sinne ehdoton vetona alla tämmöinen talviointipaikka tässä, että jos ei kunta olisi silloin, se on joskus 10 vuotta sitten, niin silloin on ollut tosi aktiivisia porukkaa, että on saanut niin kuin tämän paikan ja sitten tämä talviointi on hyvin suosittua. Meillä on siihen tosi paljon ihmisiä. Mutta on me retkeilijöitäkin on kyllä, että jonkun verran nyt syksyllä on ruskaretki, niin kyllä siellä on porukkaa ja meitä vaeltajiakin on. Tietysti niitä vaeltajia meitä on aika paljon vähemmän sitten, mutta että kyllä me yritetään sitäkin nyt sitten jatkossa. Sen verran noista alkuvaiheista tässä mä haluan esitellä oli sitten myös perustajansa Hannu Sinko, joka on vaikuttanut vissiin Lahdessa tätä nykyään. No joo, minä tietysti sen verran voi sanoa, että oltiin just muutettu Mäntsälään siinä ja sitten lehdestä näin, että tuommoinen kokous, perustava kokous on ja jotenkin mielenhäiriössä meni sinne mukaan, kun ajattelin kanssa, kun oli ruvennut harrastamaan melontaa siihen aikaan lähinnä. Ja siinä mielessä vaan jouduin sinne kokoukseen ja tää aivan ansiotonta arvonnousu, että olen perustajajäsen, mutta ihan kiva kun Aapo muistutti, että sen jälkeen on muutettu ja sitten nykyään tosiaan Lahdessa asustella ja Tiirismalladun rivijäsenenä siellä ja lähinnä melontaa ja sitten jonkun verran hiihtoa käydään. Tiirismallatu on aika aktiivinen ja nytkin ollaan Kirpisjärvelle lähdössä hiihtämään ja syksyisin on vaelluksia ja siinä melontaa. Ihan mielenkiintoista ja hieno kuulla, että tämä Mäntsälän retki on näin hyvin laajentunut. Se on 600 jäsentä vai? Joo, noin 600 joo. On aika uskomaton. Lähti siitä pikkuhiljaa nousuun koko ajan. Lisääntyi porukkaa. Jäsenmaksustahan suurin osa aina menee sitten Suomen ladulle ja me tavallaan aika paljon ylläpidetään niiden toimintaa sitten samalla. Ja sieltä tulee sitten taas kaikennäköistä koulutusta ja saadaan vähän tukea sieltä kaikennäköisiä ja pieni osa sitten jää meille yhdistyksen käyttöön.
Sellainen kysymys Aapolle, että rekisteröitiinkö se yhdistys silloin heti vai? Joo, saman tien kun Joo. mä satuin tunteen, niin Ari Lappalainen oli nimeltä Suomenladusta ja se oli myös ton Suomi-Meloon organisoija tai tiedottaja siellä. Niin se oli niinku tuttu. Mutta ihan perustavassa kokouksessa niin oli. Niin, joo, se on ihan edustus oli sieltä. Rekisteröity, Joo. joo. Kun jotenkin jotkut sääntöpaperit on nähnyt, niin onko jotain tehty matkan varrella muutoksia. Meillä on sitten täällä on edeltäviä puheenjohtajia, Pajulan Markku on paikalla, niin sä ehdit olla 10 vuotta. 12 vuotta taas. 12 vuotta. Niin, peräti ajatella. Mutta vie terveisiä sinne Tiirismaan latuun, niin Mäntsälän retkestä hän oli Ruususen Raino ja minä, niin me oltiin semmoisella erävaelluskurssilla 2 päivän. Että kyllä se aktiivista oli alkuaikana, että me oltiin heti varmaan vuoden päästä, niin me oltiin Tiirismaalle Messilään hiihdettiin. Mulla oli vielä semmoiset leveät puuretkisukset ja turistitkin, kaikki tuli ihmettelemään puusuksia. Jo 90-luvun lopulla, et ei niitä kellään ollut enää. Ahkioiden kanssa siellä paineltiin. Se oli Tiirismaan latu, jonka vieraana me oltiin. Joo, ollaan meillä yhteyttä ollut Tiirismaan latuun. Siis meillä oli bussikuljetukset, Joo, oli jaettiin. jossain vaiheessa, mentiin niinku Pohjoiseen. samalla kyydillä pohjoiseen niin, että latut eikäläiset. Siellä on vissiin Kilpisjärven retkelläkin vielä paikkoja, että jos ihan kiinnostaa. Kyllä. Joo. No sit jos näitä edeltäviä puheenjohtajia, niin on niinku syytä mainita sitten Pajulan Markkuahan edelsi sitten Teuvo Peltonen ja että hänhän oli semmoinen niin kuin sitä ennen mitenkään pitkän pesti se Teuvo tekikään puheenjohtajana, mutta oli semmoinen Varmaan sen 10 vuotta sitten. ainakin, joo, varmaan semmoinen niin kantava voima, mutta ja oli tässä Katrinrannassa alkupuolella myös niin kuin niitä aktiiveja juuri saamaan tätä yhdessä Puiston Pekan kanssa, jota Puiston Pekkahan se, missähän se Pekka, meidän Pekka muuten on. Pekka on varmaan liikennenohjaaja. Joo, niin mutta terveydentila ei salli sitten Teuvon enää läsnä tuloa tänne. Mutta Teuvo on ollut näitä. Ja sitten sitä edeltävää puheenjohtajaa, niin mä itsekseni näitä mietin, oliko se Eva Saari, kun hän oli sitten Joo, vai? Eeva Saari ja siinä sitten. Ja sitä ennen oli sitten Laisi. sitten Laisi, joo. Joo. Aivan. Mä olin jonkun 10 vuotta, mä olin aktiivisena, mutta mä satuin näkee 95 kun perustettiin, niin samana vuonnahan mun piti lähteä tuonne judoa harrastamaan ja kaikkea. Mä huomasin vaan alussa, niin mähän olin, kun mulla oli 3 pientä lasta, niin mähän olin vaan niinku sihteerinä ja no sitten me Leinonen Eeron kanssa vaihdettiin, että hän tykkäsi hiihtää, niin hän hiihtoi ja mulla oli niitä melontoja. Niistä mulla on Sipoosta, niin että se oli ihan alkuvaiheessa, oli melkein tää mun melontareissu Sipoon vesillä. Niin ne oli, ja Mustijoki kevätmelonnat, niin niistä mulla on ihan lehtilööppejä. Niin on mulla ihan 20 jäsentä. Meidän sattu kanootit löytyy ihan omasta suvusta. Onko se silloin tehty ne laitotit sinne Mustijoelle? No ei, sit tuli Tähkäpään Antti, niin se oli jossain, mikä organisaatio se oli, niin hän veti ne laiturit jutut. Okay. Mutta me melottiin ihan Nordpuuseen Hirsibaarilla, niin Nordpuuseen mun vanhempien luon. Niin. Joo, ei tässä varmaan muuta, että en tiedä, onko se Anne paras sanomaan meidän menusta tänään, että täällä on ollut tosi aktiivista porukkaa, että järjestelytoimikunta. Mä oon käytännössä ollut niinku se ideoija tässä hommassa, mutta kaikki muut on oikeastaan tehnyt sen työn täällä. Että. Joo, no meidän menu on 2 keittoa, on jauhelihakeittoa ja lohikeittoa. On karjalanpiirakka ja ruisleipää. Juotavaksi on tuolla pullovettä, mehua, siellä on kokista vähäsen. Että tämmöiset on. Ja sitten on jälkiruoksi on päiväkahvit ja täytekakku. Et tällä mennään. Ja niin, Kuumia aaltoja. sitten otatte vaan paikkoja missä istutte ja meillä on ruoka valmista, että mites. Oikeastaan vielä kun ollaan koolla, niin mä ajattelin, että mä haluaisin vielä täältä esitellä meidän porukasta tämän Katrinrannan niin kuin niitä kantavia, tai jotka on sitten saaneet tämän paikan niin kuin silloin
kukoistukseen siitä, mitä tämä on ollut. Siis tämähän on ollut semmoinen romahtamaisillaan oleva saunarakennus täällä, joka Puiston Pekka bongasi täältä rannoilta ja sitten lähti kunnan kanssa neuvotteleen, että tätä saatiin vuokralle ja siinä oli sitten Suli Peltosen Teuvo oli mukana. Mutta ne miehet, jotka täällä on ollut tekemässä, niin täällä on joukossamme näitä, niin Suomen Mattit, nostapas vähän kättä pystyyn. Sä oot mies noiden ikkunoiden takana, sinä teit ikkunat tänne ja on kerrottu mulle ja sitten täällä on Rissasen Pentti, joka on tehnyt tuon kaiken terassihommelin. Toi Kota ja sitten ketä kaikkia. Sitten Urpo Ratti ja Upi Ratti on ollut kovasti tässä kaikessa maansiirtohommassa näitä nyt nimiä, mitä tulee mieleen. Ja sitten. Ja ilman naisporukkaa täytyy mainita, tänä ei pyöri niin kuin toi Anne ja Inkeri ja Heli on ollut. Heli on tulossa tuolla ja Teija, meidän nykyinen tiedottaja. Marita. Ja Marita on näitä meidän joo, tämmöisiä nostoja tässä, kun ovat paikalla. Hei, olisiko sun mahdollista jättää se edes keskiviikkona toi hallituksen kokous? Joo, voidaan ihan hyvin vaikka sieltä. No lähdetään. Siellä. Mä voin laittaa, mä otan sen mun autoon ja ne otan mukaan. No. Joo, niin eikä kastellakaan. Ajattelpa sitä Jukkaa, kun se joutuu aina luomaan niin yhteystiedon sitten joka kerta, kun ylläpitää sitä Katriinan WhatsApp-ryhmääkin. Kuinka monta puhelinnumeroa sulla on puhelin? Mä oon 30, takana on luja putki rilluvuosien. Olen 30, en oo enää sinisilmäinen, mä oon 30. Mä oon 30, takana on luja putki rilluvuosien. Olen 30, en oo enää sinisilmäinen, mä oon 30.